tiedän, että minä tulen saamaan tästä videosta hyvin paljon vihaa. Ja minä en normaalisti halua pyydellä tällä kanavalla kovin paljon anteeksi siitä, mitä mä sanon, koska se on tämän koko kanavan pointti. Puhutaan niistä asioista, mistä muut ei uskalla, mutta ainakin tässä videossa minä nyt niin kuin disclaimer. Minä uskon vapauteen. Tämä video ei tarkoita, että sinä et saisi uskoa ihan mihin ikinä sinä haluat. Minua ei kiinnosta. Sinun uskote ei ole minun asia, mutta kuitenkin tämä on asia, mistä haluan puhua ja joka on oman mielipiteeni. Joten ihan oikeesti, jos sinä nyt loukkaannut tästä, niin siis ihan sinun omaksi ja minun omaksi parhaakseni lähde vaan pois täältä. Minä en tarvitse sinun näyttökertoa. Mutta kuitenkin jos jäät, niin kiitos, että mitä minä koitan sanoa, olet valmis ottamaan toisen mielipiteen kanssa. No kuitenkin, mistä pitää puhutaan, me puhutaan uskonnoista. Ja minä tulen nyt tässä videossa hyvin paljon käyttämään kristinuskoa minun pointtieni toimittamiseen, koska no se on lähin mitä minä olen ikinä kokenut. En ole ollut muslimi tai juutalainen tai mitään ikinä, en ole ollut buddha, en ole, niin. No kuitenkin, minä en ole siis hyvin ikinä ollut kovin uskonnollinen ihminen. Tuntuu, että kukaan ikinä mun perheessä on ollut. Minun vaari ei ole, minun mummi ei ole. Niin. Ja itse asiassa kun minä kävin vielä ala-astetta, niin minä kävin uskonnon tunnella, mutta minä vaihdoin ET:seen, koska minut vähän niinku pakotettiin siihen. Ei silloin mitään väliä, tekö ET-uskonto on täysin sama asia koulussa. Se on oikeesti aika tyhmä. Mutta minä siis olen ateisti, kyllä. Mä en tiedä, se ikätermi saattaa olla agnostinen, koska edelleen jos nyt saataisiin oikeesti jotain todistetta, että tuolla on joku, niin kyllähän minä sitten voin niinku uskoa. Mutta minun mielestä uskonnoissa ei ole mitään järkeä. Ja se on mistä päästään tämän videon nimeen, että uskonto on oikeasti se on mun mielestä coping-mekanismi. Miksi? No, kaikkihan tietää, että monissa uskonnoissa on taivas, jonne mennään kun kuollaan. No, siinä se onkin. Kato, me kaikki kuollaan joskus. Mä oon tehnyt videon tästä ja se on ihan helvetin pelottava asia. Että yksi päivä sä et herää, sä et oo tässä enää ja se vaan loppuu. Mut kato, jos sä oot elänyt tarpeeksi hyvin, niin sä pääset tällaiseen maagiseen paikkaan taivaaseen, jossa sä et ikinä kuole, sä oot kaiken hyvin, jos sä oot elänyt tarpeeksi hyvin. Ja on se silleen niinku, mä pääsen näiden ideoiden taakse, että niinku uskonnossa pitää elää hyvää elämää, että saa niinku hyviä asioita, se on hyvä juttu, se on niinku, se on joo, mutta ihan oikeesti tällaista ei ole. Sitten kun sä menet mulla alle, se on siinä, sä et oo lähdössä sieltä. Se on varmaan, tää justiin tulee niinku vanhoilta ajoilta, monia tuhansia, tai no muutama tuhat vuosi taaksepäin, kun niin, nythän on vuosi 2026. 2026, mitä, Jeesuksen jälkeen. Kato porukka siellä, niin ajattelin ehkä vähän eri tavalla. Pelättiin varmaan kuolemaa samoin, mutta ja ajateltiin, että hei, jos sä elät tarpeeksi hyvin, niin sä menet taivaaseen, koska miten se meni, että Jeesus nousi taivaasta ja maasta ja lähti taivaaseen? Mut siis mä en... Se on kyllä hullua miettiä, että mistäkään ihmeestä nää on oikein tullut nää kaikki. Niinku... Koska siis eihän tätä oo tapahtunut, ei se oo mahdollista. Ihminen ei voi niinku nousta kuolleista ja lähteä taivaaseen. Täällä ei ole Mersiä, joka revaa meitä. Me ei voida käyttää self-revivea. Me ei respawnata niinku Brawlissa. Me ei mennä takas lobbiin ja tulla takas. Tossa ei ollut mitään järkeä. Mä oon myös miettinyt, että minkä ihmeen takia siis niinku, että yksi tai no 2, tai no ihan sama kuitenkin, että niinku ihan muutamalle ihmiselle on alettu legit, on annettu supervoimia. Ja sit niinku kenellekään muulla ei ollut sen jälkeen. Mites tää on? Sitten on kans se argumentti, että on joku on luoja, eli siis on vaikka Jumala tai mitä. Mä sanoin, että mä käytän Kristus, koska se on niinku mulle lähin. Kuitenkin, niin siis, että Jumala on luonut kaiken ikinä,
Mutta sitten on se vasta-argumentti, että kuka on luonut Jumala. Niin tässä on sitten se, että Jumala ei toimi meidän logiikan mukaan. Siinä ei ole kovin paljon logiikkaa. No joo, no ehkä se on niinku extraterrestrial olemus, mutta niinku silti. Kyllä nyt kaikilla on joku luoja. Ja se herättää kysymys, mistä universumi on tullut. Mistä minä tiedän. Se pitää selvittää joskus. Kaikki tää, että niinku, kaikki nämä säännöt, mitä uskovaiset seuraavat ja kaikki nämä, että siinä on palkinto lopussa, niin tämä on ihan oikeasti, tämä on mitä coping-mekanismi on. Sä tiedostat jonkun asian, mitä sä et halua kokea, ja sitten se ei se eteen, että sitä ei niinku tapahdu, tai niinku kuvittelet, että sitä ei tapahdu, mä ehkä selitin tämän vähän huonosti, mutta kuitenkin, niin kyllä mun mielestä uskonto on aikamoinen coping-mekanismi. Ja minä kuulin hyvän quoten tässä muutama päivä sitten ystävältäni, että sehän nimi on uskonto. Koska sä uskot siihen. Se ei ole totta. Mitä minä uskon? No siis minä en ole uskonut. Minä itse uskon siihen, että tuolla jossain kaukana tähdissä niin voi hyvin olla eri ulottuvuuksia. Se on mun mielestä hyvin niin kuin, mahdollinen asia. Että alieneita on, se on melkein niin kuin todistettukin varmaan jo. Mutta niin, mä en oikein tiedä mitä mä voin enää lisätä tähän, kun en ole uskovainen, mutta siis kävin tässä nyt tähän pointteja läpi, että minä en itse usko mihinkään, ja minun mielestä se on vähän niin kuin over the top. Että niin kuin edelleen muutamalla ihmisellä joskus oli supervoimat ja nyt me odotamme, että se tulee joskus takas. Minä en näe siinä itse mitään järkeä. Mutta edelleen siis tämä ei ole hyökkäys ketään uskovasta kohtaan. Usko mihin haluat, se ei ole minulta pois. Se ei ole minulle myöskään lisää. Mutta niin, niin, kiitos kun liityit tänne. Ja jos haluat jatkaa keskustella, niin jätä kommentti, koska minä luen ne kaikki. Ja minä voin iloisesti vastaa ja jatkaa tätä keskustelua. Mutta kiitos kun liityit ja nähdään pian. Minä menen kuvaamaan mun toista videoa, joka tulee tänään.